Mitä se on, että se on kerran täällä? Eikö tossa? Ratsa. Hirveä aukko. Miksi ei mennä aukkoon? No miksi ei mennä? Joo, tämä on aukkoon. Eli tässä pitää parantaa siis. Musta pitää parantaa. Tässä mennään. Miten te pääsette tähän? Mikä oli pelissä on se? Pelissä. Te olette nyt aika kauan. Joo, se no sitten näinkö oli pelissä? No tämä voi mitään paremmin. Totta kai se ei se olisi mieleen. Mitä nyt tapahtuu? Näin. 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 Okei. Okay. Mitä sä teet? Näin. Siis, koska minkä takia pakkaa? Eihän sakissa ole. Tai minkä? Sakissa ei mitään pakkaa. Sakissa on pakkaa. Koska me voidaan tota siis yrittää... Mä lyön rakkoa tästä töitä. Mutta mitä sen jälkeen? No kun ei ole katsoa. Joo, mutta mitä se... No joo, mutta se on vuorotella sieltä. Kato. Näin. Ja me ratsimme nelosta pelaamassa nyt, sen takia se on lyhyt. No niin, ja nyt tässä on, no, siis missä pitää palata? Tässä näin vai tässä? Missä? Jossain pitää palata. Niin. No palata vielä enemmän. Kun tässä on kuitenkin tiettyä potentiaalista, siis vaikka tuossa ei ole pääsemässä mihinkään. Niin siellä on A5 tulossa tuossa vaiheessa. Siis musta näin sinne on. Joo, no kannattaako sitä tehdä? No koska tässä on lähdetty hakuun. Jos varmaan katsot tehdit. Se on heikentä musta. Tässä on nyt, missä siis tässä. Eli jos F4 nyt, mutta otetaan vielä takaisin. Siis E6, okei, okay. Kyllä tämä idea on tuttu, että siis sitä kun yrittää ottaa, mutta siis musta saa sen takaisin aina, vai saa kaiken ylös. Eli jos tässä paremmin lähdetään vastaan kuitenkin, se tavallisesti. Niin, se on hyvä. Se on tietysti mahdollisuus E5 tehdä heti. Ja sitten, nyt tämä on meidän paras paikka. Missä se on? Ei monta paikkaa, kun meni. Ai niin, ei ole paikka. Ei ole paikka. Ai no, joo. Mutta E3 kyllä. No nyt korkealla on ainakin tilaa jotenkin, jos minä olisin musta pelata vielä, että ei voi. Ei, jos niin ratsi tulee, ettei ne ole. No nyt pitää arvioida tämän tehtyminen siirtoaineesta. Tämä on hyvin tärkeä arvioida. No niin. Ja sitä ei tiedä, koska tämä ei ole yhtään kysymys. Mä tässä mietin pikkuhiljaa. Tämä ei ole yhtään kysymys. Mitä sinä mietit tästä tällaista? E4 ei voi palata neljältä. Ja sen takia mä haluaisin ensin F4, että silloin kiinni jää E4. Tässä idea ainakin on. Koska tässä on se hyvä puoli, että voi ottaa takaisin. Niin, onneksi voi ottaa takaisin. Hirveän hyvä puoli. Voiko se tulla E4? No jos E4, niin saadaan antaa ratsomaan. Sitä haluaa ainakin takaa. Mutta minun plaani on tässä nyt näin. Sovivassa vaiheessa avaan sitten. Ei, se on hyvä plaani. Se on aika suljettu, että on aika tehdä kaikenlaista plaania. Ja toki minun pitää katsoa, että ratsi ei tulisi tässä pomppimaan, että meidän tietysti paljon tempoa en ole. O3 tilanteen mukaan toi pitää tätä tänne toista seksiä. No toi kuitenkin katsoo vähän tätä. Tietysti logiikka tässä ehkä on.
Ratsut ja seitsemän. No takai, no mitä me muotetaan? Ratsut ja seitsemän. No panna toi tässä. Mutta siis ei viisi vuotta totta kai on hyvä ruoka, mutta onko se aina hyvä ruoka? Toi mä ajattelin niin vaan. No joo, toinen on loogisempi. Mutta nyt saatte kuusi kuitenkin. Joo, saatte kuusi Ratsuke 3, ratsuke 4 vai? No, ettei toimikaan. Joo, ehkä ei enää liian aikaisemmin.
Kun tein firma vaikean päälle, se meni siis pelin omissa peleissä, mä en ennen ikinä tämä. Saattaa olla itse ei koskaan ole. No näin, se on kaikkea lukenut. Eli sitä toista plaania. Tämä on neljä, eli sitten tulee jostain kolmesta vastaan. Mm. Eli jos tehdään sitten valmistelut. No, parannus. Mihin te tuonne tarvitaan? Se on oikein kysymys. Mutta lähtee pikeen linjalle. Oikein työ. No, mutta minusta tulee ainakin pelaajia niin. Niin, se on siis. Trotsu se viisi. Onko se näyttää olevan kunnossa? Mitä muuten, jos mä lyön E5? Ehkä tämä on tällainen peli, että mä en pääse lukkoon laittamaan. Vaikka ratsun pääsen kivasti sinne, mutta mulla on tässä purku siitä tunnetusta E4. Tääpä ratsun siellä. Voit ottaa sotilas. Jos sotilas, sillä mä pelän E4. Mä en tiedä, jos pitää laskea, jos on lähes nelosta, mutta ehkä ei ole. Ratsulla ja nyt on täällä varmaan loukkaa rampa. Oletetaan, en tiedä. No, se on paha. No toisaalta taaminkin viisi kyllä tulee. En mä tätä kapaa antaa siis. Ulkena pois antaa siis. No mutta vielä pelataan tänne. Mitä näin? No nyt ei yksi. Olisiko tää riitty? Voi ottaa taas takaisin. Tätä en halua tehdä, jos ratsulu tulee tänne. Joo, onko kuppauksia? Joku E3. No Rotsu se 2 toki, ei B mihinkään, näin on tää yhtä pitää kuin siis. Ja sit pikkuhiljaa B3 meni B4, jos olis Rotsun pois sieltä. Mutta aika pitkään suoritettu. Mutta Rotsu pääsee tätä kautta tuonne sitten. Musta tässä kerkeä kyllä tekemään jotain. No. Ei voi olla vaan lakennassa. Mitä tuntuu teistä? Thank you.
Vaikka ei ole kyllä vaadetta. Mä ajattelin, että mä olen tällä pienen, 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 että mä olen tällä pien
Sopisi se, että tämä oli vastaan. Vastaan. No, vaihtaa. Tai saattaa olla, että ehkä kuitenkin saattaa saada. On kyllä hankalaa, mutta kiusataan se, siis tämä peli ei loppu koskaan tässä lisäaikaton aina. Tässä voi tehdä 50 siirtoa ja sitten siirtää todella. Eikä uuden maailman ennenneksi tavallaan. Sanois, mikä tässä nyt olisi sitten sen niin sanottu paras? No, se on vähemmän napoli, sen tehtävän yrittää vaihtaa mahdollisimman paljon. Eli se on... Uskon, että G3. Jos on tällaisen H3, se valkeaa sellainen pikkuhiljaa pois. Pikkuhiljaa. No, siis tästä vaan pois. No, uskon, joo. Se on paljon paikkaa. No, sitten se kuningas, kaikki napulat tungilla, jos vaan mahdollista. Ei kaikki, mutta isommat napulat, tärkeimmät napulat tungilla. No, onko sinne tungille kiire? No, ei ole, mutta onko se järkevä paha? Mitä sen tekee? Mitä? Joo. Joo, herällä ollaan, herällä ollaan. No, älä nyt. Herällä ollaan. Siis tämä? Pääräpartin vero. Mitä sä oot lyömässä tonne? Mä voisin estää. Ai nyt siinä. No sen voi tarvita se estää. Ei nää ole vaan naapurallinen siirtoja. Nyt pitää katsoa, että he tutkivat tätä tasapeliä saa. Sakkeen saamassa, mutta ei riittää. Kaikki siis kolme haltua saa, eikä niin. Mutta kolme ei ole vähän. Neljä. Onks tää liian hidasta kaakaan varsin? Kyllä, näin pitääkin pelata, mutta sulla on välillä roikko tossa. Ai siinä pikkuna kun on okei, mutta tämä pitäisi olla aika tärkeänä. Tässä on itse asiassa turha. Siirto on turha, jos valkea parantaa. Sitten sun pitää heti lähteä sillä. Mahdollisesti siis heti. Olisi heti. No mutta kyllä tässä tulee tempolla. Niin. Millä tulee tempo? No joo, eikä tempoja. No, tässä lähti T60, niin on saman tien nähty, että tässä on häviämys ollaan. No mitä me muuta koko hopiis? Lähti T6, eikö sen periaatteessa? Teillä on myös toisaalta. Niin. Kumpu G7. Nyt katsotaan. Tää on tämän. Ei. Mitä se? Kuulimme G2. Tätä mä en tiedä. Siinä on kuitenkin H4, siinä on aina tommonen daamikinen shakki. Tätä nyt kiusataan. Tässä oli tarjoksi tehdä lähtöä. Meneehän ne kun erilaiset lähetit. No ei. Joo, mutta tarjoksi. Totta kai ne menee tasapelitarjoukseen. Ei tarvitse tärkeää. Tämä on niin valmiina. No mutta tämä on noin... Ehkä lähdetty tänne. Ei, pikku hiljaa joo. Mutta se sun pitää varoa varoa, se joutuu meidän pitkin vaan. Joo, no sinne voi kyllä mennä joo. Mutta nyt... Miksei tänne nyt on? Daalde. F7 ei suojaa tänne. Ai joo. Eihän siis... Nyt se putoaa se F7. Omia nappuloita... F7 putoaa.